raportinen karjalaispuolustaja, 28-vuotias sellainen saa kiinni, mutta uutta on tulossa. Kavassa avautuu KK vastaisku, ojan takainen ja nyt on myöskin Pitkänen mukana. Passi Pitkäselle ja Pitkänen naulaa ottelun avausmaalin. Miikka Pitkänen naulaa ottelun avausmaalin ja KK siirtyy 1-0 johtoon. 14.05 on ottelun avaus erää pelaamatta, kun verkko pölisee. Ja se pölisee Pitkäsen kauden 13 täysosuman kunniaksi. Jos hetki sitten oli puhetta tuosta Pitkäsen valittomasta putkesta, joka oli siis eilen vielä 7 ottelun mittainen, kunnes Pitkänen iski eilen maaliin ja jatkaa siitä, mihin miltei 24 tuntia sitten tässä kaukalossa jäi. 1-0 KK johtaa. KK voittaa myöskin aloituksen keskialueella. Tällä kaudella pääpaino onkin vielä nuorten SM-liigassa, mutta katsotaanpa mikä on tilanne esimerkiksi ensi syksynä. Strömballe, kiekon riisto KK:lle ja sitten Strömberg hakee oman ratkaisun ja kiekko menee lopulta maaliin. Ja KK siirtyy 2-0 johtoon, 2-0-9 pelaamatta avauserää. Ja Aitto Kallio katselee, että mistä paine kiekko oikein lurpsahtaa maaliin. Se nähdään hetken päästä hidastuksella. Kim Strömberg huudattaa Luvan Areenan kotiyleisöä toista kertaa tässä ottelussa. Joskin tämä on tietysti Strömbergin ensimmäinen maali, mutta samalla KK on toinen maali. Ja Strömbergin osuma numero 5 näkee päivänvalon. 410. liigaottelu Strömbergille menellään. Kaikki lähtee Matte Strömballin hyvästä päätypelistä. Strömberg hakee ratkaisun tuon Aitto Kallion harteiden yläpuolelle, josta löytyy paljon tyhjää tilaa. Ja näin KK karkaa jo kahden maalin johtoon, joten todellista tervajuontia alkaa olla Sportille myöskin tämän ottelun osalta. Avauserä. Poikikentän levitys kohti Viljasta, mutta tällä kertaa ei kuitenkaan pysty Toni Kallela palauttamaan kiekkoa ja Malte Strömvall tuokin sen jo hyökkää alueelle ja Kähkönen laukoo ja tästä tulee 3-0. Toisen erän ensimmäinen tilastomerkintä syntyy Luvan Areenalla maalin muodossa, kun kapteeni Toni Kähkönen heilauttaa maaliverkkoa. 32-vuotias hyökkää ja iskee kauden 9. osuman ja kuten kuvista näkyy, ilo on KK kannattaja katsomassa ylimmillään. Ensimmäinen tehopiste Kähköselle tähän iltaan. Ja uran 477. pääsarjaottelu. 3-0 taululla, joten Sportin aurinko, se syvenee entisestään. Tässä nähdään, kun ensin tuosta hyökkäysalueen harhan syötöstä pääsee Valtteri Strömball kääntämään pelivirtauksen toiseen päätynä. No Strömball ei tänään välttämättä maalia, eikä olekaan maalia iskenyt, mutta on ollut todella kovassa arvossa nimenomaan maalitilanteiden rakentamisissa, erityisesti päätykamppailussa, vaikka tässä lentää Mukkelis. Mukkelis pystyy pelaamaan Kääkösen vapaaksi ja Kääkönen laittaa Aitto Kallion läjeistä kiekon maaliin. Siinä kuitenkin vaarallinen hyökkää Sportilta hyvin KK-alueelle ja sitten Koiviston laukkaus ja se painuu reppuun, joten 8 sekuntia näyttäisi jäävän ylivoima-aikaa jäljelle, kun maalinteossa onnistuu kauden 4-4 täysosumallaan Kivi Koivisto ja se tulee kyllä kuin salava kirkkaalta taivaalta. Ensin oli tuo Sportin vastaisku, josta pääsi jo Kiviralta hakemaan alivoima-maali ja sitten pelin virtaus kääntyy toiseen päätyyn. Ja Koiviston laukaus painuu ohi Sami Aitto Kallion Sport maaliin. Tässä vielä kertaalleen Koivisto tulee hyökkää sinisen yli ja laukaus lähtee. Ja tässä ei kyllä Aitto Kalliolla ole mitään sanottavaa. Aavistuksen verran helponoloisesti lähtee tuo Koiviston laukaus. Ja Aitto Kallio katsoo selän taakse. 4. päästetty maali. Viime lähtö Sportilta. Ja Kalapuras kuskaa kiekon hyökkäysalueelle. Sun on kuitenkin sinisen ulkopuolella. 10 sekuntia kellossa. Ja kuunnelkaa tätä Luvan Areenan tunnelmaa. Viimeiset 3 sekuntia ja näin KK voittaa Sportin maalein 4-0. Tällä hetkellä
2-0 ottelun voiton takuumiestä, joka saadaan juuri sopivasti meidän kuviin. Samu Perhonen, kauden ensimmäinen nollapeli. Oona Peroselle tosiasia.